No, jos mietitään kauraa raaka-aineena, niin millainen se sun mielestä on ruoanlaittoa tai leivontaa ajatellen? No, kaura itsessään mulle edustaa sitä niin kuin ekologisuuden, niin kuin ruumiillistumaa. Ja sitten samaan aikaan se, että se on lähellä tuote ja se on maukasta, niin se tuo mulle semmoisen saman arvon, niin kuin sanoin, että uusi peruna ja porsas, tai perunat yleensä porsas ja kaura menee siihen segmenttiin mulle, että ne on niin kuin meidän tosi kansallishaaveina Suomessa. Ja sen takia ne on aivan huippuja. Ja sen maku on jotenkin mun mielestä niin ainutlaatuinen, että me ei ehkä tavallaan ymmärretäkään, mitä ainutlaatuinen se on. Ja minkä takia sitä pitäisi niin kuin enemmän vielä ulkomaille, niin kuin meidän kokkien viedä sitä kieltä ilossa, kun raaka-aineen on niinkin arkisessa päivässä kuin joka aamu herättäjänä. Senkin takia ehkä vielä nostaa sitä siihen sfääriin, niin se kuuluu.